Moi, mä oon Anna Luuman, psykologi, ja nyt seuraavassa videossa mä puhun siitä, että miten ja miksi tunteet oikeastaan meistä ihmisestä toiseen niin kovasti tarttuu. Ja mikä merkitys sillä on myös yhteisöjen kannalta. On tutkittu aika monella tavalla sitä, että miten tunteet tarttuu ihmisestä toiseen, ja tähän mä oon nyt vähän kerännyt sitä, että mitkä on sellaisia ehkä mielenkiintoisia tutkimuksia tai myös arkikokemuksia. Kyllä me kaikki tietää esimerkiksi, että joidenkin ihmisten seurassa tulee semmoinen, että vireystila nousee, jotenkin hyvä meininki. Ja sitten taas jonkun ihmisen seurassa tuntuu, että vireystila laskee ja vaikka rentoudun ja rauhoitun. Ja joidenkin ihmisten seurassa taas sitten vaikka vireystila nousee tai laskee, mutta ei niin mukavassa mielessä. Tämä on semmoinen meidän arkikokemus, että kun menen kahville jonkun tyypin kanssa, niin mä tiedän suurin piirtein melkein etukäteen, että mitä siinä voi ehkä tapahtua. Mutta sen lisäksi on tutkimuksia, että tunteet tarttuu äidiltä lapselle aika voimakkaasti ja sitten nuorelta toiselle. On tutkittu, että vaikka yksinäisyyden tunne tarttuu ihmisestä toiseen, jos mä oon tekemisissä ihmisen kanssa, joka kokee yksinäisyyttä, niin mulla hetken päästä voi olla hyvinkin yksinäinen olo, vaikka mä en itse muuten kokisi yksinäiseksi oloni. On havaittu, että oppilaiden ja opettajien stressitaso tai oikeastaan kortisolitaso veressä on suurin piirtein synkassa. Ei tiedä kumpaan suuntaan se virtaa, mutta näin on tutkittu. Ja sitten on tutkittu myös, että työuupumus työpaikoilla tarttuu eniten hierarkisesti. Suomalaista tutkimusta, että hammaslääkäriltä hammashoitajalle virtaa enemmän kuin hammashoitajalta hammaslääkärille. Ja tämä on oikeastaan yksi keskeinen syy, miksi nämä tunteet tarttuu ihmisestä toiseen niin voimakkaasti, on peilisoluteoria. Ja peilisoluhypoteesi oikeastaan sai alkunsa 90-luvulla. Tutkittiin apinoita ja laitettiin apinoille antureita aivoihin ja tutkittiin, että mitä apinan aivossa tapahtuu, kun apina tarttuu, mä en muista oliko se vaikka pähkinään. Ja havaittiin, että tietyt osat aivoista piirtää käyrän. Ja sitten kävi näin onnettomasti tai onnellisesti, että apinoille jäi ne anturit aivoihin, kun tutkija tarttu pähkinään. Ja ne havaitsi, että samat aivoalueet piirtää samanlaisen käyrän. Se oli matalampi, mutta se tapahtui se liike ikään kuin samoilla aivoalueilla. Ja tästä syntyi peilisoluhypoteesi, mitä sanotaan hypoteesiksi sen vuoksi, että sitä ei voi tutkia ihmisellä muuta kuin niin, että kajoaa aivoihin, mikä lähtökohtaisesti on nykytutkimuksessa huono idea. Ja sen takia sitä pidetään hypoteesina tai teoriana, mutta ihan myös sellaisena, että se pitää samanlaisena paikkansa ihmisillä. Eli jos minä kaadan tässä kahvia ja joku katsoo sitä, niin samat aivoalueet herää kuin mitä itse tarvii silloin, kun kaataa kahvia. Ja se reagoi siis toisten liikkeisiin ja eleisiin ja asentoihin, mutta myös ilmeisiin. Ja kaikilla meillä on kokemusta siitä, että kun me katsotaan vaikka jotain jännää leffaa, niin me ollaan sankari hyppää katolta toiselle ja meillä tulee semmoinen olo, että me kehollisestikin jäljitellään sitä liikettä tai saattaa olla, että mahanpohjasta vihlasee, vaikka me istutaan tukevasti kotisohvalla. Peilisolusysteemi menee ilmeisesti niin pitkälle, että jos mä kävisin tässä itkeä, niin ekana mulla kiristyy poskipäät. Ja kun toinen seuraa sitä, niin eka mitä tapahtuu seuraajassa on se, että poskipäät kiristyy. Ja koska meidän kehomielisysteemi kulkee niin paljon tietoisuuden ulkopuolella, niin ikään kuin systeemi on jo valmistautunut, että okei, mulla kiristyy näköjään poskipäät, että nyt tulee itkettävä olo ja pala nousee kurkkuun. Mutta mä en välttämättä tiedä, että tämä johtuu siitä, että mä oon seurannut toista, millä on itkettävä olo. Et paljon liikkuu ihmisestä toiseen tunteita myös sillä tasolla, että meidän kehot ikään kuin kommunikoi keskenään. Ja me ollaan autuaan tietämättömiä, että miksi tätä tapahtuu, miksi mulle tulee tämän ihmisen seurassa vihainen olo, vaikka ei se nyt niin hirveän vihaiselta näytä, erityisesti jos se on sellaista pinnan alle painettua vihaa. Tai tämän ihmisen seurassa tulee surullinen olo, vaikka ei se nyt niin hirveän surulliselta näytä. Mutta todennäköistä tässä on, että meidän kehot keskustelee tavoilla, jotka on paljon älykkäämpiä ja hienovaraisempia, kun me osataan tässä meidän järkiaivoilla tai tietoisuudella ollenkaan saada kiinni. Tähän liittyy vakaasti sitten tämmöinen ajatus relationaalisesta energiasta, joka on sitä, että mitä lähtee tapahtumaan minussa ja toisissa, kun me ollaan tekemisissä erilaisten yhteisöjen kanssa. Koska näitä tunneaivoja ei saa pois päältä, ne aistii tunnetilaa ympärillään. Se on semmoinen, mitä vaikka sanotaan, että tunteet ei kuuluisi työpaikalle tai kouluihin tai oppilaitoksiin tai mihin tahansa, niin kyllä ne siellä vaan aina on.
Ja voi ajatella vaikka tämmöinen pieni ajatusharjoitus itselle, että kun mä oon niin kuin jossain tyypillisessä tilanteessa, sanotaan vaikka luokkahuoneessa, tai teen vaikka ryhmätyötä tai mikä tahansa, niin mitä mä koen sen tyypillisen vuorovaikutustilanteen jälkeen? Onko se niin, että juuri mitään muutosta ei ole? Mä tulin tähän tilanteeseen samana, kun mä lähdin tästä pois. Vai onko se niin, että mä koen jollain tasolla esimerkiksi, että mä oon niinku uupunut tai köyhtynyt tai jotenkin mun energiat on laskenut ja mun on jotenkin niinku, mä oon väsyneempi kuin aikaisemmin? Vai tuleeko mulle sellainen olo, että mä oon jotenkin niinku erityisellä tavalla virkistynyt tai innostunut tai mun energiatasot on kohonnut, mulla on jotenkin voimaantunut olo? Ja jos mietit sitä ihan pienen hetken, mikä on semmoinen joku tyypillinen tilanne luokassa tai kaveriporukassa tai harrastuksissa ja sitten se, että millä fiiliksellä mä monesti niistä tilanteista lähden. Niin seuraavaksi voi kysyä itseltä, että mitä mä oon tuonut näihin tilanteisiin. Tässä on nyt pitkä lista, onko mä tuonut sinne läsnäoloa, arvostusta, kuuntelua. Onko mä itse tuonut niihin tilanteisiin huumoria, uusia näkökulmia tai kriittisyyttä, myönteisyyttä, ihan negatiivisuutta. Onko mä ollut niissä jotenkin utelias? Onko mä ollut henkisesti poissa oleva? Onko mä tuonut sinne sarkasmia, innostusta, jotain muuta? Ja aika tyypillistä on, että se mitä me saadaan niissä tilanteissa on se, mitä me ollaan niihin tilanteisiin itse tuotu. Mä ajattelen, että meidän lajiin, se, että me ollaan kekoon isäkkäitä niin sanotusti, kuten eräs kollegani sanoi, niin siihen kuuluu se semmoinen vähän niin kuin sisäänrakennettu, sanoisinko fakta, että jos me ollaan toisten ihmisten kanssa tekemisissä niin, että me ollaan henkisesti itse läsnä, niin me saadaan niistä tilanteista, me lähdetään niistä oikeastaan niin kuin aina virkistyneinä pois. Mutta jos me ollaan poissa olevia, niin silloin yleensä me saadaan sitä, mitä me ollaan tuotu, eli meidän energiatasot tippuu. Ja erityisesti silloin, jos me tehdään kahta asiaa yhtä aikaa, sehän me tiedetään muutenkin, että siis aivothan ei multitaskaa, vaan aivot keskittyy tasan yhteen asiaan kerrallaan. Multitaskaaminen on sitä, että ne pomppii sairaan nopeasti asiasta toiseen, mikä on siis kohtuuttoman näännyttävää. Myös se, mitä se konkreettisesti saa sit aikaan muissa, tämä on se, mitä se saa niinku kiepillä aikaan muussa. Et jos mä oon poissa oleva, sanotaan nyt, että mä vaikka niinku räplään puhelinta, kun toinen puhuu mulle, niin mulla energia laskee, mutta myös se vaikuttaa sillä toisella. Ja mä ajattelen, että kun meidän itsetunto on aina riippuvainen toisista ihmisistä, esimerkiksi jos mä itse pidän koulutusta ja siellä ihmiset vaan niin kuin kaikki nostaisi läppärin kannet ylös ja olisi koneella tai selaisi puhelinta tai supattelisi keskenään, niin voi sanoa, että mä en lähtisi siitä samana ihmisenä, kun mä oon tullut siihen tilanteeseen. Että kyllä se meidän, niin kuin, miten me koetaan niin kuin oma arvo tai arvokkuus tai oma merkitys yhteisössä, niin se aina riippuu siitä, että millaisia vastaanottoja me toisilta ihmisiltä saadaan. Millaisilla silmillä me koetaan, että meitä katsotaan. Kyse on paljon muusta usein kuin siitä, mitä on sanottu konkreettisesti, vaan siitä, että millainen fiilis meille tulee. Ja sen takia mä ajattelen, että musta tämä niin kuin tärkeä kysymys yhteisöjen toimivuuden kannalta on, mä ajattelen, että nyt me ollaan niin kuin kaikista semmoisessa niin kuin polttopisteessä tai jotenkin ihan eniten ytimessä, on se, että kun mä tuun yhteisöön, niin mitä tulee yhteisöön? Kun mä menen kaveriporukkaan, niin mitä mun kaverit saa? Kun mä menen luokkahuoneeseen, niin mitä siellä alkaa, mitä mä tuon tullessani? Millaisia fiiliksiä tavallaan hyvässä ja pahassa mä laitan sinne kiertoon. Ja mä ajattelen, että meidän kaikkien olisi ihan hyvä tunnistaa niin kuin ne omat vahvuudet tai jotenkin mitä mä parhaana päivänä tänne tuon. Mutta samalla mä ajattelen, että meidän kaikki olisi myös hyvä tunnistaa ne omat hankalat puolet. Että silloin kun mä oon nukkunut huonosti tai on ollut riitaa jossakin tai on kova stressi tai muuta, niin mitä mä silloin tuon yhteisöihin? Koska mä ajattelen, että ne lähtee kertautumaan. Ja sitten mä ajattelen, että ehkä tämä aika on sellainen, että tässä olisi suuri kutsu sille, että me lähdettäisiin pienistä puroista kasvattelemaan jotakin sellaista ehkä vähän pehmeämpää ja
kauniimpaa, kun meillä tässä jotenkin niin kuin tämän kaiken polarisaatio ja muun vastapainoksi. Et ehkä me voitaisiin olla niitä pieniä, niitä yksiä liekkiä, mistä sitten ehkä ne 100 kynttilää voi jotenkin saa vähän lisää valoa. Kiitos.